Joo, elikkäs nyt olisi tarkoituksena tehdä tämmönen ruokavinkkivideo. Elikkäs tässä on meillä kattilassa vesi porisemassa ja vedessä on makaroneja. Ihan tommosia perinteisiä, mut nää on kuitenkin tommoista ruisversiota. Ja sitten mennään tänne. Siinä on valmiiksi laitettu lautanen, ettei sit kun makaronit on valmiita, niin tarvii kiireessä alkaa lautasia etsimään. Ja tässä on sitten tätä tonnikalaa, että tää on ihan vedessä on saksalaisen kaupan tonnikalaa, mitä olisi tarkoitus tässä nyt syödä. Videolla tulee päivitys sitten, kun tää makaroni on tästä muutaman minuutin päästä valmista. 10 minuuttia se saa siinä porista. Jees. Joo. Ja tässä on sitten toinen projekti kanssa. Tossa on tommonen taulu. Hemmetin iso taulu. Ja tossa on seinä. Ja taulu pitäisi siihen saada, mut ongelma on sellainen, että toi on helvetin kova toi seinä ja siitä ei naulat mene lävitse, että se pitää poraa jollain ja en tiedä onko mulla sopivaa terää tuolla varastossa, että täytyy vaan mennä kattoo, että jos löytyisi ja meneekö se terä edes tosta seinästä lävitse, että tiedä mistä toi seinä on tehty, semmoista kryptoniittia saatana. Joo. Ei kai siinä muut sitten. Täällä on vähän sotkunen parveke. Jäänyt siivoamatta, kun on ollut ruukkumiehiä täällä. Ruukkumiehiä on täällä ollut. Lippu siellä puolessa sangossa. Siellä on Norjassa ampuiltu. Joo. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Joo, elikkäs nyt meillä olisi täällä makaryllit valmiina, et ei tässä muuta. Mä otin nää tosta liedeltä jo pois, kaadoin vedet pois ja sittenhän tälleen, että katsotaan nyt miten tää yhdellä kädellä onnistuu, että makaronit kaadetaan tänne. Noin, sinne tuli kaikki. Tuli vähän ehkä liikaa makarylliä tällä kertaa, mutta siinä on makaryllit ja sitten on tätä tunaa. Tunapurkki auki. Tää on vähän hankalaa yhdellä kädellä kyllä, mutta ei mene testaa. Sitten vaan kaadetaan vedet pois tästä. Vähän ylimääräisiä. No, enpäs ehkä vähän avaa enemmän Noin. Ei tarvi kaikkia kaataa pois. Tästä tulee mehukkaampaa, kun täällä on vähän tätä nestettä vielä jäljellä. Ja sit vaan näin kansi tästä auki. Ja sitten onkin ongelma, että saatais tää tänne näin. Eihän se mikään ongelma ole. Noniin, hyvä. Näin, ja tässä meillä olisi tää sunnuntain lounas. Täällä olisi tarkoitus nyt pärjätä iltaan asti ja katsotaan sitten uudestaan. Tästä pistetään vähän eteläafrikkalaista kastiketta tähän päälle ja noin ja se alkaa olla siinä, että ihan hyvältä näyttää. Tästä vähän sekaisin, niin toi tonnikalakin vähän lämpenee ja ei oo sit semmosia lämpimyyseroja tässä ruuassa. Et ihan hyvä, että kyllä mä suosittelen tätä näin ja mä sanoisin, että kyllä tää on semmonen 4/5, 5/5 kategoriaan menee. Tee kotona ja kerro sit mitä pidit. Joo, mut näihin tunnelmiin ja näihin kuviin nyt syömään.